toivottavasti Pirkanmaan demarit jaksaa tehdä loppuun asti innolla vaalityötä. Ainakin täällä kauppahallissa on erinomainen tunnelma ja uskon, että suomalaiset haluavat oikeudenmukaisempaa yhteiskuntaa myös täällä Pirkanmaalla. Ihmisille töitä, parempaa työelämää, oikeudenmukaista verotusta ja myös sitä, että pidetään huolta. Eli tsemppiä vaalityötä. Ja miten arvioitte ennakkoäänien tulosta? No aivan aluksi haluan kiittää kaikkia SDP:tä äänestäneitä, meidän ehdokkaita ja vaalityötä tehneitä. Lämmin kiitos jokaiselle ehdokkaalle, vaalityöntekijälle ja äänestäjälle.